Mä oon Bibo Bookin Laura, tervetuloa katsomaan uutta lukuvlogia. Nyt on mun kesäloman viimeinen maanantai, mikä tekee mut vähän surulliseksi, mutta vielä on lomaa jäljellä ja niin edelleen. Mä muuten vihaan sitä, kun ihmiset alkaa puhua kaikesta syksystä ja syksy saa tulla ja kaikkea ei saa vielä tulla. Mulla on vielä lomaa ja kesä noin muutenkin loppuu vasta elokuun lopussa aikaisintaan. Et lopettakaa ne syksypuheet. Kuten ehkä nokkelimmat jo aavistikin tuosta aloituksesta, niin me ollaan taas täällä meidän kesäkodissa. Ja mä itse asiassa aamulla ehdin jo vähän lukeakin. Mä esittelen nyt kirjat, mitä mä aion tänään lukea. Ja sit mä menen aamupalan ääreen. Mä aloitin eilen tosiaan tätä Harri Veistisen kotitekoisen poikabändin vaiheet, joka on jatko-osa kotitekoisen poikabändin alkeille, jonka mä luin kanssa tossa pari päivää sitten. Tänä aamuna mä luin tätä noin 60 sivua. Ja tästä on enää ihan muutama 10 sivua jäljellä. Tää on tosi ihanan nopea lukusta tekstiä. Mä käytän tätä juonta ehkä vähän tossa myöhemmin läpi, nimittäin nyt mulla alkaa olla nälkä, joten mä haluan päästä aamupalan ääreen. Sitten kun mä saan ton kirjan luettua, mä oon aika varma, että mä saan sen kyllä ihan hyvissä ajoin tänään luettua loppuun, niin mä siirryn ihan erilaiseen kirjallisuuteen, nimittäin Kira Cassin valintasarjan neljänteen osaan, joka on Perjätär. Toi kotitekoinen poikabändi on tosiaan tollain nuorten kirja, ehkä suunnattu pojille, silleen ensisijaisesti. Ja tää on taas tällaista, olisikohan tää niinku YA-kirjallisuutta, mutta todella sellaista romanttista huttua. Välillä vähän ärsyttävää, mutta silti hämmentävän koukuttavaa. Tätä mä veikkaan, että mä en saa luettua tänään, koska tää on aika paksu, mutta toivottavasti pääsen mahdollisimman pitkälle eteenpäin. Tuolla on luvattu sateista ilmaa heti puolen päivän jälkeen. Kello on nyt, no itse asiassa kohta 12:30. Meni taas vähän toi aamu lyhöillessä. Mä toivoisin, että mä pääsisin lukemaan riippumattoon kirjaa, mutta no, katsotaan. Päivän Hesarikin varmistaa sen, syksy ei ole vielä lähelläkään täällä. Kesäpuheille jatkoaikaa siis. No nyt kun päästiin tähän Hesarin lukemisen makuun, niin mun on pakko kehua. Mä tykkään tästä mainoksesta. Minä olen maalitykki, minä olen laulaja, minä olen prinsessa. Ja tällainen hyvin tomera, jalkapalloasuinen prinsessa siinä sitten on. Myös kulttuuriosaston kansi käsittelee kirjoja. Kirjat tekevät meistä ihmisiä. Tiedon tallentaminen kirjoihin on ihmiskunnan menestyksen salaisuus ja suurin ero ihmisen ja eläimen välillä, kirjoittaa Jussi Ahlroth esseessään. Kuulostaa todella kiinnostavalta ja mä oon ollut aika iloinen siitä, kuinka paljon Hesarissa viime aikoina kirjoitettu lukemisen hyödyistä. Nämä mä en saa käännettyä sivua, mutta ei se mitään. Tämä essee tosiaan käsittelee ihmisten ja muiden eläinten eroja ja sitä, kuinka ihminen pystyy kirjoittamalla siirtämään tietoa yli ajan ja paikan jieneen. Ja tämä loppulause on mun mielestä aivan ihana. Me emme näe kauas siksi, että seisoisimme jättiläisen harteilla. Me seisomme kirjapinojen päällä. Se on aika hieno ajatus. Minun ja toisen isän pitäisi pukeutua monstereiksi, joita lapset saisivat maksua vastaan heitellä märillä räteillä. Nyt on Hesari luettu, sudokut ratkottu, siirryin tänne riippumattoon, niin pitääks aikaa kuin ei sada. Ja voisin tosiaan ihan lyhyesti kertoa tästä kotitekoisen poikabändin vaiheet-kirjan juonesta tai ideasta. Eli tää on tosiaan sarjan kakkososa, ensimmäisessä osassa, jonka nimi on kotitekoisen poikabändin alkeet. Rene päättää perustaa poikabändin kavereidensa kanssa. Rene on aivan niin kuin 9. luokan lopulla. Hän on ollut koko yläasteen sellainen huomaamaton, ja hän päättää, että nyt on aika, että hänet huomataan. Ja poikabändi tuntuu hyvältä idealta siihen. Tässä seuraavassa kirjassa edetään sitten 9. luokan jälkeistä kesää, jonka pitäisi olla näiden poikien elämän kesä. Heillä on kaikennäköisiä tyttökuvioita ja sitten on näitä bändikuvioita, mutta tietenkään kaikki ei mene suunnitelmien lailla. Tää on silleen jännä. Tässä on tosi sellaista hauskaa ja rentoa kieltä. Tässä on sellaisia tosi kivoja alaviitteitä, mistä mä tykkään tosi paljon. Siinä on sellaisia huomautuksia juoneen. Tässä on jonkun verran myös vähän sellaista Bertin päiväkirjat henkeä, mut hyvin lievästi. Eli tässä puhutaan todella paljon seksuaalisuuden heräämisestä ja siitä kiinnostuksesta tyttöjä kohtaan, mitä näillä pojilla on. Välillä mä mietin, että luodaanko tässä liikaa sellaista katselen isoja tissejä netistä tyyppistä kuvaa, mutta ei tää vielä ole mennyt mun mielestä yli. Tää on kuitenkin ihan hyvän tahtoisia kirjoja ovat. Nyt ajatuksena olisi saada luettua tää loppuun. Katsotaan onnistuuko.
Musta tuntuu, että mun päälle sataa vettä. Mutta sataako se kunnolla? En millään jaksais nousta tästä riippumatosta. Se oli tosiaan nyt sen kirjan loppu. Tykkäsin ehkä pikkasen enemmän siitä ensimmäisestä kirjasta, joskin näissä oli molemmissa vähän sellaisia ärsyttäviä juonenkäänteitä, mitkä mun mielestä oli vähän turhia, mutta kyllä mä silti annoin molemmille 4 tähteä. Joskin mä mietin, että olisiko se ensimmäinen ollut 4,5 tähden arvoinen, mutta 4 tähteä. Seuraavaksi mennäänkin sitten ton valintasarjan pariin. Vitsi, se mua naurattaa etukäteen. Mä viime kesänä hermostuin niin paljon ton kirjan ääressä. Se oli tavallaan tosi koukuttavaa, mutta silti mä ärsytin ihan kaikki mahdollinen, mitä ne hahmot siinä tekee. Joten katsotaan nyt, miten tää 4. osa sitten uppoo. Katsokaa sitä. Jos jokin kirjasarja on uskollinen tälle kansille ja autille, niin nämä edelliset 3 kirjaa on ollut tosiaan tämän näköisiä. Nämä 3 on Amerika, joka on tuon tämän kirjan päähenkilön äiti. Eadlyn on siis tässä nyt pääosassa. Kyllä on, kuulkaa nyt 35 kosijaa, 1 prinsessa, uusi valinta on alkanut. Ai että. Okei, me ollaan siis ensimmäisen sivun puolivälissä ja mulle tuli nyt jo esimerkiksi sellainen tuskastunut huokasu. Tässä kerrotaan tosiaan, että tällä päähenkilöllä on myös 2 veli. Ja koska tämä Eadlyn syntyi 7 minuuttia ennen tätä veljensä, niin hänestä tuli kuningatar. Ei olisi tullut edellisen sukupolven aikana, koska silloin tietenkin miehet olivat perimysjärjestyksessä ensimmäisiä. Mutta joo, tässä oli siis tosiaan tällainen lause. Mutta eiväthän äiti ja isä voineet antaa epäonnisten, joskin varsin viehättävien rintojen, riistää esikoiseltaan tätä arvoa, eli kruununperillisen arvoa. Mä en kestä. Ja silti mä luen tätä. Asuni oli riittävän naisellinen tehdäkseen luukistani pehmeän, mutta riittävän vahva, jotta minut otettiin vakavasti. Rajanveto oli hankalaa, mutta onnistuin siinä joka päivä. Mä unohdin tuossa sanoa, että mähän kuuntelen myös siis tietenkin äänikirjaa. Tällä kertaa Juha Vuorisen Maltan mieleni, joka on siis tällainen muistelmapohdintaa teos. Mä en ole nyt ihan varma, että onko tuossa niinku hänen kolumnejaan, koska mä tiedän, että kun Juha Vuorinen asui Maltalla, niin hän teki jollekin radiokanavalle, ehkä Radiorokille, en mä muista, niin kuin Malta-aiheisia kolumneja. Mutta tässä kuitenkin on tosi lyhyt kappale, että hän itse lukee ton kirjan, ja siinä hän sitten pohdiskelee just niinku sitä ulkomailla asumista ja Maltalle muuttamista ja kaikkea sellaista. Mä aloin kuunnella tuota siis ihan puhtaasti sen takia, että mähän on ollut Maltalla vaihdossa keväällä 2014. Ja sen jälkeen Maltalla on ollut tärkeä paikka mun sydämessä. Kiinnostaa kaikki tolatteet Maltaan liittyvät jutut. Mut mä en tiedä, onko mä vähän kasvanut yli Juha Vuorisesta. Mä muistan, että mä oon niinku teininä kuunnellut niitä sen Juoppohullun päiväkirjoja tai lukenut. Mutta, ja siis ne oli silloin tosi hauskoja. Mut nyt ne on vaan niinku mun mielestä tosi ärsyttäviä suurimman osan aikaa. Tai kun ne sen huumori perustuu tosi usein siihen, että naiset ovat tällaisia ja miehet ovat tällaisia. Ja kun mun mielestä vuonna 2019 hyvä huumori vaatisi ehkä pikkasen jotain muutakin. Mutta taas toisaalta sitten tuossa on toi Malta-aspekti. Ne jutut kiinnostaa mua. Mä tunnistan niitä ilmiöitä, missä se kirjoittaa. Mä tunnistan paikkojakin. Joten sillä tavalla tää on mulle niinku henkilökohtaisesti miellyttävä kirja. Hän on myös ihan hyvä lukija, kun lukee itse noita tekstejään ääneen. Mut noin ehkä reilun tunnin verran kuunnellut yhteensä. Tänään ehkä jonkun vartin verran. Ja varmaan nyt, kun tässä alan valmistella meidän lounasta, niin kuuntelen sitä lisää. Tietenkin se vähän niin kuin ärsyttää, mutta kuitenkin on se jotenkin koukuttavakin. Ihan niin kuin toi valintasarja. Siis hirveä kriisi. Meidän ainoa ohjelma tälle päivälle oli mennä katsomaan kirjastoautoa. Siis mennä kirjastoautolle, mutta se oli vartin etuajassa. Siis tää on ainoa palvelu, mikä nykyään tulee tänne meidän kylille. Täältä ei kuulkaa vee busseja, ei oo kauppoja, ei oo mitään. Mut kirjastoauto käy joka toinen viikko. Ja me mennään sinne nyt, mä pääsen käyttämään mun ihka ensimmäistä kirjastokorttia.
Terve! Kun kävin nyt tuolla kirjastossa, niin mä voisin tehdä täältä book haul-videon tähän väliin, tai siis osuuden tähän videoon. Lainasin kaksi kirjaa, molemmat tuolta nuorten osastolta. Ensimmäinen on tällä oikein kunnon pinkki pläjäys, Kathy Cassidyn Kirsikka sydän, joka kuuluu tällätteeseen Suklaamuruset-sarjaan. Siis näitä oli useampikin näitä sarjan osia siellä hyllyssä, ja tää vaan näytti jotenkin niin herkulliselta, että oli pakko lainata, vaikka mä en oikeasti tiedä tästä sarjasta mitään etukäteen. Ilmeisesti tässä on jotain siskoksia, ja jokainen näistä kirjoista kertoo niin kuin, kerrotaan eri siskoksen näkökulmasta. Ja näillä oli just kaikkea tällaisia herkkunimiä näillä kirjoilla. Innolla odotan. Odotukset ei ole kauhean korkealla, mutta tää voi olla ihan kiva. Toinen kirja on sellainen, joka on kummitellut mun mielessä silloin tällöin, mutta en ole siihen vielä tarttunut, eli Salla Simukan Sisarla. Tän ihan otin sen takia, että Salla Simukka on tuttu kirjailija. Toi Sisarla tosi usein esimerkiksi Twitter-keskustelussa pomppaa esille, mutta mä en ole tähän tutustunut ollenkaan. Ja mä toivon, että mä ehtisin tosiaan lukea nää jossain vaiheessa. Me ollaan tulossa varmaan tossa vielä yhtenä viikonloppuna ainakin tänne meidän kesäkotiin. Että ehkä mä sitten, jos mä siihen mennessä saisin noin luettua, niin mä voisin palauttaa noin sitten tonne Hämeenlinnaan. Mutta niin, mulle tuli oikeasti sellainen tunne, että mä halusin lainata jotain tuolta kirjastosta, koska mulle iski paniikki, että mulla loppuu luettavat kirjat. Kuten varmaan moni saattaa muistaa viime kesältä, niin, ja joltain muultakin kerralta, niin mä pakkaan näissä aika reilusti kirjoja mukaan. Ja niin mä tein tälläkin kertaa, tosin en mä sit ehkä ihan tarpeeksi, koska mulla on nyt niin nopeasti luettavia kirjoja. Tässä on tosiaan se koko kirjapino, mitä mä pakkasin tänne mukaan. Tää Mats Haigin kirja, huomioita neuroottiselta planeetalta, oli siis keskeneräinen siinä kohtaa, kun mä tulin tänne. Luin sen loppuun ja sit mä oon lukenut nää kaksi kirjaa ja nyt on tosiaan aloittanut tätä. Sit mulla on vielä tästä valintasarjan viidesosa, oli Kruunu, kaksi Anni Polvan Tiina-kirjaa ja sitten toi Eoin Kolferin Artemis Fowl. Eli mä tiedän, että nämä kolme on ainakin niinku hyvin nopeita luettavia. Nämäkin on nopeita, mutta ne on sen verran paksumpia, että niissä kuitenkin siis silleen saattaa jonkun verran mennä aikaa. Mutta saattaa olla, että ihan hyvin saatan tarvita noita kahta juuri lainaamaani kirjaa, jossa on sitten hyvän lukuflown päälle ja jätän mun puhelimet jonnekin. Että mä en päädy katsomaan Instagramia monta tuntia päivässä. Siis on ihan käsittämätöntä, kuinka nopeasti aika menee täällä maalla. Kello on 5 ja mä oon siis ehtinyt lukea sitä valintasarjaa ehkä 5 sivua. Kirjastoauton jälkeen vähän tossa vielä syötiin ja katsottiin Downton Abbeyä. Ja me ollaan nyt lähdössä kiertämään pyörillä tätä meidän mökkijärveä. Se on joku sellainen 20 kilsaa tyyliin. Ja mullahan on siis tollanen vaihteeton pyörä. Joten on vähän eri meiningit kuin tossa, kun oltiin Porvoossa 21 vaihteella. Mutta tällä pitäisi lähteä liikkeelle. Ehkä sitten sen jälkeen mä ehtisin vähän lukea lisää. Arvatkaas, mitä just äsken selvisi. Tämä prinsessa Eatlyn on huono matematiikassa. Arvatkaas, mitä muuta selvisi. No, hänen veljensä on tietenkin hirveän hyvä matematiikassa. Yllättäen. Mutta onneksi tämä prinsessa on sentään harjoittellut kaunista käsialaa, ja nyt hän yrittää tehdä budjettia, vaikka on huono matematiikassa. Tässä on vähän ärsyttäviä tällaisia sukupuolistereotypioita. Nyt myös selvisi, että yhden kosian huonetta täytyy muuttaa, vaihtaa päiväpeite, koska se on kuulemma liian naisellinen nykyluukissaan. Jos mä nyt
nyt sitten päätettäisiin tämä lukuvlogi tähän. Mun pitää tunnustaa teille, että nyt on perjantai, eli silloin maanantaina, kun mä kuvasin tää lukuvlogia, niin mä vaan illalla siis on kahdin ihan totaalisesti. Ja sitten nämä tiistai, keskiviikko, torstai on vaan niinku sujahtanut tässä ohi. Niin, otetaanpa nyt sitten pieni wrap-uppi. Maanantain aikana luin tosiaan tämän kirjan loppuun, Kotitekoisen poikabändin vaiheet. Tätä luin noin 120 sivua ja siihen päälle noin 70 sivua tätä Perjätärtä, joka on valintasarjan neljäs osa. Tämän viikon aikana mä oon ehtinyt lukea tämän kokonaan loppuun ja myös tämän kirjan jatko-osan eli Kruunun. Sitten mä luin, kuuntelin äänikirjan vielä tunnin suunnilleen sitä Juha Vuorisen Maltan mieleni kirjaa, joka mulla on vieläkin kesken ja joka alkaa tosi paljon toistaa itteensä. Ja joka on mun mielestä vähän sovinistinen, vaikka koko ajan sanotaan, että se ei ole sovinistinen. Se on myös... No, ei mennä siihen sen tarkemmin. Tästä voisin pari sanaa sanoa, kun toi Kotitekoinen poikabändi vähän jo käytiin läpi. Mun mielestä nämä sarjan kaksi viimeistä osaa ei ollut yhtä viihdyttäviä kuin ne kolme ensimmäistä. Tässä oli selvästi sellaista jatko-osa tunnelmaa ehkä. Tämä ei ollut ihan yhtä niin kuin ennalta arvattava loppuratkaisu kuin siinä ensimmäisessä trilogiassa tai ensimmäisessä kormissa kirjassa. Mutta täytyy sanoa, että kyllä mä tämän loppuratkaisun aavistin, tai ainakin osan siitä. Se oli vähän hätiköity ehkä se lopetus. Tässä oli myös jotain saatteita tosi ärsyttäviä stereotypioita. Todella ärsyttäviä stereotypioita. Mä en nyt voi sanoa niitä, että mä spoilaan, mutta tämän olisi voinut kirjoittaa vähän paremmin. Terveisiä vaan Kiera Cassille. Sen haluan myös sanoa, että tää oli jännä tämä Henri-hahmo täällä. Yksi kosioista oli tosiaan siis suomalainen, tai siis suomenkielinen. Hän oli tällä testa, mä en edes muista mikä se maa oli, mutta joku Sweden Way tai joku vastaava. Eli ilmeisesti tässä vaihtoehtoisessa tulevaisuudessa Suomi on liitetty Ruotsiin. Ja Suomessa ei myöskään näemme opeteta englantia enää kauhean hyvin, koska tämä Henri hän ei puhu ollenkaan englantia. Ja hänellä on tulkki siellä ja yritäpä siinä sitten rakastua, kun toinen on vaan silleen, että hyvä tänään, hyvä, ok. Olisin kaivannut toisenlaista kuvausta suomalaisista, mutta ei sitten. Mutta noin molemmat kirjat oli ihan viihdyttäviä. Mä taisin antaa niille ehkä 3,5 tähteä. Että siis ei ne niinku huonoja ollut. Just sopivaa tällaista kesälomalukemista. Me ollaan tänään myöhemmin lähdössä takaisin Helsinkiin ja itse asiassa mulla alkaa maanantaina työt. Jos me seuraamme mun tämänhetkisiä suunnitelmia, niin tää video tulee ulos keskiviikkona, joten ne, jotka on nyt kateellisia siitä, että mä oon lomalla, niin mä en oo enää silloin lomalla. Joten siellä työn orjana minäkin raadan. Eipä sillä, mulla on ihan kiva työ, mä en valita. Mutta lomailu on ihanaa, ja lomalla saa luettua ihanan paljon kirjoja. Näkyy varmasti mun elokuun luetut katsauksessa, että on aika paljon tullut luettua tällä lomalla. Mutta hei, kiitoksia, että katsoit tämän lukuvlogin, ja olit mun seurana ihanalla kesälomapäivällä. Nähdään seuraavassa videossa sunnuntaina. Muista jättää sitä ennen kommenttia, tykätä videosta. Moi moi!